Pilli soi. Toinen vastaa. Sähkö leviää täpötäyteen katsomoon kuin maaginen huuma. Vuosi 1924 heti Pariisin olympiakisojen jälkeen. Urheilukenttä. Aivan mikä tahansa. Pienessä, nuoressa, vapaassa, itsenäisessä pohjoisessa maassa. Nuoriso kaipaa velvoittavia esikuvia kenties kiihkeämmin kuin maan historiassa koskaan. Tässä maassa urheilu on eräs uskonto. Muiden juoksijan mukana riisumassa verryttelypukuaan. Lentävä suomalainen, The Flying Finn. Hän tulee jo 5000 metrin juoksun lähtöviivalle takasuoran lopussa, legendaksi muuttuva sekuntikello kädessään. Ilme kylmänä ja sulkeutuneena, mutta sisällään tavaton tahdon polte. Kaikki aistit valppaina, äärimmilleen keskittyneenä. Aateluus velvoittaa. Koko maailma puhuu hänestä tänään, muun muassa 2 kultamitalia Pariisissa vajaan tunnin sisällä. 1500 metriä ja 5000 metriä, yliinhimillinen suoritus. Lähettäjä katsoo joukkoa tasajyvällä. Paikoillenne. Kitius, altius, fortius. Valmiin. Nopeammin, korkeammalle, voimakkaammin. Hän kiitää yhä joukon kärjessä tänäkin päivänä vapaan itsenäisen Suomen ja koko kansainvälisen urheilumaailman ajatuksissa. Hänellä on häviämätön paikkansa historiassa ja sen hän pitää. Yli-ihminen, titaani, taistelija, tahdin määrää ja sävelen löytäjä ja miksei säveltäjäkin tai kapellimestari omalla tavallaan. Kuulkaa kuoroa, jonka hurmioituneet äänivarat hän kirvoittaa ilmoille ylväällä lannistamattomalla kirillään aikojen halki. Hän lentävä suomalainen, jonka vauhtia siivittää olympiakisojen uljas johtoteema. Kitius, altius, fortius, nopeammin, korkeammalle, voimakkaammin.